Yes, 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 yes. Tervetuloa Hypendin podcastin tokakauden kuudennen jakso pariin. Meillä on tänään vieraana räppärinäyttelijä, Ää, ääninäyttelijä. Ei. Mitä kaikkea voi ollakaan? grade, Deo Gracias Masomi. Meniks oikein? Meni oikein. No niin. Mitä jätkä? Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu. Aurinkoinen päivä. All black päällä. <laughs> <laughs> Okei, okay, eli vielä ennen kuin mennään videoon, podcast-jaksoon, niin tota, muistetaan, että tämä podcast on tuotettu kaupallisessa yhteistyössä Klarnan kanssa. Käykää lataa klarna appi se on nykyään tosi muutti. Pystyy seuraamaan helposti ostoksia ja Tarkastelee vähän aloittaa, omaa taloutta, omaa rahan käyttöä ja näin. Big ups, Klarna. Big ups. Mitä sulla on päällä tänään? Pitääks mennä one by one? Pitää. Mitä sulla on? Sä voit... Tota, mulla on Carhartti, Carhartti, Gracias, tota, Gracias LP, viime Merchit, T-paita. Ja sit jotkut sandaalit ja Lutko oranssit santaana. sukat. Pikkusen color pop, oli pakko antaa. No pakko vähän. Kyllä, kyllä mä digaan aina, et, vaikka mä digaan tosi paljon niin ku, vetää koko mustis, niin kyllä mä digaan että on joku color splash. Mm. Joku yksi, yksi, yksi juttu itemi on vähän värikäs. Muuten ihan työmiehen karharteis. Todellakin karhartoa. Mun mielestä karharto on sellainen, että kun tulee tämä kysymys, että mitä ottaisi autiolle saarelle, niin kuin vaateversio niin sillä, että mitä, mitä merkkiä voisi käyttää vaikka loppuelämänsä. Mm. Niin karharn... Kyllä Se tulee, se tulee. Ai, ihan. tulee, okei. Okei. Okay. <laughs> <ihan. Okay. laughs> Keskustellaan siitä. Keskustellaan <laughs> siitä. Meitsi meni, keuli. keuliin. Heti, <laughs> tota, Haluaisitko kertoa lyhyesti, kuka sä oot ja mitä sä teet? Mun nimi on Deo Gracias Masomi. Jotkut tuntee artistin nimeltä Gracias. Koillis Helsingissä kasvanut Malmilla. Mä kävin tota, Malmin alaasteen toka asti ja sitten vaihoin Helsingin ranskalais-suomalaiseen kouluun Munkiniemeen. Se sitten vähän niin kuin laajensi vähän enemmän sitä kaveripiiriä. Sitten oli yhtäkkiä kavereita niin kuin punanvuoresta ja vähän kaikkialta muualta. Ja tota, musa mä rupesin tekemään joskus, joskus siinä teiniässä. Ja sitten tota, rupesi ehkä sitten tekemään vähän silleen, että enemmän tosissaan siinä 15-16-vuotiaana Lumineit nimellä. Julkaisin muutama mixtape Lumineit nimellä englanniksi. Jäin paussille. Tulin takaisin uudella nimellä, Rasias nimellä. Julkaisin HK-nimisen biisin, se lähti levi aika hyvin. Julkaisin Grasia EP. Sitten sen jälkeen julkaisin muutama enkkulevyn. Ja sitten julkaisin viime vuonna mun ensimmäisen suomenkielisen levyn Gracias LP PMA Recordsilla. Mä oon tällainen helsinkiläinen hypio. Myös mä eilen tota YouTubessa sitä Helsinki-biisiä pitkästä aikana. on kymmenen vuotta yli. Joo, itse asiassa ensi kuussa synttärit, niin Kymmenen. Kymmenen. Tulee mun mielestä yksitoista. Mun mielestä se oli 2010. Oikeesti? Onks mun vuoden myöhässä? Eikö, niin, no. siis se tuli syy niin, syyskuussa. Viime vuonna niin, Niin, video, video, joo, video, video on yksitoista, mutta Gracias ah, niin, niin, EP tulee, niin. niin, kymmenen vuotta tulee. Joo, joo, jo, joo, todellakin. Joo. Niin, oliks kauan tehnyt musaa siinä vaiheessa? Kyllä niin kuin si siinä vaiheessa oli jo niin kuin tehnyt sille, että aika pitkään. Et englanniksi oli tehnyt, no ennen just tätä ennen just Gracias tätä nimenvaihtoa, niin nimeltä teki. Silloin oli enemmän ehkä tuollaista mixtape-meininkiä, sillä ei varsinaisesti tehnyt mitään niinku albumi, albumikokonaisuutta. Niin, niin, niin sitten, sitten toi, sit kun nimi vaihto niin sitten just julkaisi tuon Gracias EP, mikä oli varmaan muuran sellainen ensimmäinen vähän sellainen virallisempi julkaisu, mikä tuli sitten koko ajan rekordsin kautta. Mutta kyllä, kyllä, sitä musaa niin kun, kyllä sitä teki enemmän tai vähemmän. Oli sellainen oli ympärillä niin kavereita, jotka oli kiinnostunut samoista hommista, niin, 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 niin kyllä, sitä, kyllä, sitä, tuli touhtua. Oliko Musa niin kuin aina sulla joskus skinin tai junnun silleen? Joo, Oliko? Musa. Mm. Totta kai Musa, joo, Musa oli aina se pääjuttu, mutta sitten totta kai, niin kuin, että, että jos mä vähän katson, että mitä juttuja nykyään tekee, niin kyllä musta tuntuu, että se esiintyminen on niin kuin aina on jotenkin ollut siinä, paistanut siinä. Ja sitten musan kautta sitten tietenkin tullut niinku kulttuuri, että kiinnostus vaikka vaatteisiin ja, ja Mutta kyllä se esiintyjyys on aina niinku kiinnostanut. Että ihan niinku ääninäyttelemisestä, ääninäyttelemisest, lavalla olemiseen ja elokuvissa näyttelemiseen ja tollaista kyllä se on jotenkin aina ollut läsnä sen. Niin, mi minkälainen nuoruus sulla ja mitä... Kysytään tälleen vielä, niinku kysymystä niin basic kysymys, toi minkälainen nuoruus sulla. Niin kysytään tällaiselle twistille, Muistatko se yhtään nuoruudessa semmoisia sun vaatejuttuja tai teidän klikin vaatejuttuja, mitkä on ollut niinku isoisilla, että mikä olisi pakko saada? Joo. Kyllä tota, nuoruus oli, eli nuoruuden mä tosiaan vietin tuolla Malmilla. Mun mielestä on aina ollut sillä, että siis tähän väliin vaan ihan nopea, että, että, hirveästi kun kysytään vaikka, että mistä joku on kotosin, että halutaan hmm. jotain infoa jostain ihmisestä, niin kyllä mä aina niin kuin mieluummin ollut sitä mieltä, että pitäisi kysyä, että missä on kasvanut. Se kertoo, niin. kyllä se kertoo, mun mielestä jotenkin paljon enemmän niin ihmisestä. Mm. Yeah. mä voin olla niin Kongosta kotoisin, mutta jos mä oon koko elämäni asunut koillis Helsingissä, niin kyllä se varmaan kertoo mm. vähän enemmän siitä, siitä meiningistä. Mm. Niin tota, Malmi oli tällainen tosi monikulttuurinen lähiö. että kaveripiiri oli ihan sillä, että et, et, et se koostui sillä jostain 8-10 eri kansalaisuutta, ihan suomalaisia, venäläisiä, somaleita. Ja, eli kasvoi tavallaan tosi sellaisessa monimuotoisessa ympäristössä. Mm. Ja sitten tota, no se nyt aika oli sellaista aika, aika räppi räppi, sitä mm. ysäri, ysäri hengen housut ja, <coughs> ja tota, piti, ei, ei vaan niinku ollut niinku liian isot vaatteet. Mm. <coughs> että et, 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 et ei kuka ei kuka ollut sille että hei, et onko tämä vähän liian iso teepaita? Ei, et, et se saattoi olla vähän liian pieni, mutta mm. ei niinku, <coughs> liian iso. Että et, et kyllä se alkoi siitä, kyllä se ne niinku räppihommat, kyllä tuolla Shop t ravailtiin, OG Shop t mm. Kyllä sieltä haettiin jotain semifeikkejä <laughs> <laughs> <jotain tuulihoussuja> ja wu jotain, jotain tuulihousuja. Ja, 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 ja. Mikmäkistä varkkoja. Joo, joo, Mikmäki, joo mi propsit Mikmäkille. Mikmäk oli iso juttu. Mä, mä ihmettelen vieläkin, että miten Mikmäki, mitä sitä ei tuotu niinku uusiksi jotenkin mm. takaisin. Just luin siis Ihan varmasti myös. Joo. Ihan varmasti. Niin tota, niin siis musan kautta eli rapin kautta tuli varmaan kiinnostus noihin vaatteisiin ja kyllähän niinku sitä, kyllähän sitä, kyllähän sitä niinku otettiin vaikutteita aika paljon tuolta Amerikoista ja Amerikoista ja ehkä myös oli vähän sellaista erilaista aikaa. Ei, ei oikein saanut tilattua mistään mitään. No. Tai sai tilattua, mutta kaikki tuli tullit. <laughs> niin tota, et kyllä ne tyypit blogilla oli, oli ne tyypit, jotka sitten matkusteli, jotka sitten oli sille jossain nykissä tai Turkish, asiassa tai jossain eli Niin tota, mutta joo, mutta tosiaan, mut siis varmaan iso käännekohta omassa nuoruudessa tuli sitten, kun vaihtoi just sieltä Malmiin sinne ranskalaiseen suomalaiseen kouluun, ja, joka oli sit kuitenkin niin kuin, että siinä mielessä oli sitten silleen, että asiat muuttuu silleen, että et oli taas se ainoa maahanmuuttajataustainen tyyppi luokassa. Ai sä olit? Joo. Et Oikeesti kyllä on ollut Maan, vielä. Ei, kyllä kello... siellä oli, mutta siis Nein. paljon vähemmän kuin Nein, kyllä, maal, kyllä, verrattuna niin, Malmille. Malmilla oli kuitenkin mm. selkeästi monimuotoisempaa, mutta sitten mm. et huomasi että sit, sit, se muuttui silleen. Mutta siis, siis Helsingin Ranskalla Suomen koulu on tosi kansainvälinen koulu, että niin. totta, kai oli, mutta siis ei niin. Et huomasi tietenkin se eron. Ja, mutta sitä kautta mä olen aina sanonut, että se on muovannut aika hyvin hyvin niin kuin itse, kun on niin kuitenkin sit tutustunut tosi erilaisiin tyyppejä, erilaisista piireistä, erilaisista musagenreistä, erilaisia ihmisiä, joilla on tosi erilaisia kiinnostuksen kohteita, mitkäkin kiinnosti itseäkin, niin, niin tuntuu, että eli vähän sellaisen kahden maailman välissä. Että et, et oli kuitenkin ne omat lähiöfrendit, mutta sitten oli niinku frendejä niinku keskustasta ja vähän, silleen, et, vähän eri, eri, piireistä, jotka harrasti tosi, tosi niinku, niinku eri juttuja. Mutta jotenkin kyllä siinä pystyi. Oliko, siellä, mä mutta oliko näitä se, vaikka just vaatetuksellisesti eroisilla sillä lailla, siellä teidän ranskalais-suomalaisessa koulussa vs. maalamilla sillä lailla Joo, kyllä, joo kyllähän, siellä, kyllähän siinä tajuu, kun se, vaikka se yksi, vaikka se yksi tota, rinnakkaisluokkalainen, kun sillä on ollut joku polopaita tai joku paita, missä on sellainen logo, missä on joku ratsastaja. Mm. <laughs> Tiedätkö, aina. <laughs> yeah. Että et kaikissa väreissä, aina. Kyllä. Kyllä. <lain> <lain> vähän long jumpia. <lain> ja, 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 tota, niin kyllähän, se, niin kyllähän se kesti tajua, että eihän, nyt, eihän niin, noilla jutuilla siinä vaiheessa hirveästi merkitystä ollut, mutta kyllä se sit kesti tajua tavallaan näkin nämä niin, selkeät, mitä mä nyt sanoisin. Ei nyt mitään varsinaisesti luokkaeroja, mutta niin, sellaisia pie, pieniä nyansseja, että okei, okay, tälleen nää elää ja tälleen nää elää. Mm. Tota, mutta ei se ikinä, niin, ei ehkä silloin niin mitenkään se deepimistä miettinyt, et, että et, oli vaan homeissa eri, eri, mestoista. mutta kyllä se jotenkin tiedosti, niin miten erilaisia. Et, en mä jotenkin yhtään tiedä, mitä tapahtuisi, jos malmilaiset ja mun ne eiralaiset frendit päätyisivät samoihin Voisi olla aika yhteen törmäys. Mennään sitten tota tänne musaa ja näyttelyyn kohti. Näitä käydään nämä. pakolliset tässä läpi. Mikä, tota, mikä sai sinut kiinnostumaan musiikin teosta silloin Junnun? No musasta, mä oon aina puhunut siitä, että se varmaan se identiteetti on ollut tosi tärkeä osas, se samaistuminen johonkin. Et, et kyllä mä oon aina puhunut, että et musa on niinku ollut itsellä vähän diipimpi, koska mm. en mä niinku varsinaisesti suomalaisessa kulttuurissa tai telkkarissa tai popkulttuurissa nähnyt mun näköisiä ihmisiä. Mm. Okei, okay, Tino Singh oli silleen, että passi ja hammasarja ja mitäkään muut ei, niin kuin, ei niin nähnyt niinku mun näköisiä ihmisiä, niin musta tuntui, että, että sit sieltä musasta löytyi kuitenkin just siitä amerikkalaisesta mustasta kulttuurista. Että sieltä sit löytyi tavallaan niin silleen, että okei, okay, mun näköisiä tyyppejä, jotka duunaa tollaista juttuja, toi näyttää aika vaaralliselta ja näyttää jopa vähän kielletyltä ja kiinnostaa. Ja niin musta tuntuu, että... Tai to, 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 niin kuin, tota on paljon pyöritellyt, että mäkin on kuitenkin Kongosta neljävuotiaana Suomeen muuttanut. Mutta silti mä löysin jotain samastumuspintaa mustasta amerikkalaisesta mm. kulttuurista, joka on kuitenkin aika kaukana siitä. Niin musta tuntuu, että se on niinku ehkä ollut se, että et siellä on mm. näkynyt enemmän sellaisia mun näköisiä tyyppejä. Ja pystynyt jotenkin hyppää siihen niinku helpommin kuin johonkin vaikka Suomen punkskeneen. Siis mun on pakko niin mä mietin, että onko Suomessa ollut niinku, ää, ennen sua niin tummia räppäreitä? Raymond E. Banks. <laughs> Bonfag MC's. Siis. Ah, niin totta. No joo. <laughs> <Ne>. Ei siis, <laughs> uh, mut se, on, mut on niinku ollut, on niinku ollut, siis mikä tää, siis tää Lahti Fifth Element, siellä oli tota yksi kaveri, sit on ollut, siis... Siis ennen mua niin on varmaan siis toinen kadupoika. Niin no joo. Sha- mutta se on Ko ollut Kofi. samoihin aikaan. Kofi, joo, se on niin kuin ollut samoihin aikaan. Mm. mut siinä se on ollut, että on pystynyt niin. oikeasti varmaan laskeen niin kuin yhdellä kädellä. Milloin Kevin, niin. Kevin T. Kevin, Kevin, Kevin on kanssa, se on 2010. Joo, se tuli, se tuli paljon myöhemmin. Se tuli paljon myöhemmin, niin. niin. Mutta se oli tosi, tosi erilainen meininki, vaikka se ei ole, niin kuin, että... Tämä voi kuulostaa siltä, että on niin tosi pitkää silloin aikoinaan, mutta mut siis... Ne, ei, mutta Mut, mut siitä on oikeasti aika mut... lyhyt aika. Niin, on oikeasti aika, lyhyt aika silleen. Mutta sillä, mut, kyl, mut, mut sitten toisaalta mä oon myös se tyyppi, joka kelaa, että 95 oli joku 15 vuotta sitten. jotenkin <laughs> aina vaan. <laughs> Eikö <laughs> se ole? <on>? Miinus. <laughs> Miinus taas sitten 15 vuotta, niin ollaan. Joo. Tota, mistä sun lähti niin englanninkielinen musa? Vai Niinku, oliko se aina ihan selvää, että sitä aluksi englanniksi? No kyllä se oli aika selkeä, että, et, et kyllä sillä oli jo tavallaan se suomi aalto, se intelligence aalto, voittamaton aalto tuli, mutta silleen, että, että, et, kyllä se englannin kieli jotenkin tuli luon, niin luonnostaan, että sitä kuunteli, kuunteli no. Naassia, kuunteli Jay Zita. Ja. Oliko se sitten niin tekee suomeksi, oliko se enemmän niin yleisön painosta? koska musta tuntuu, että oli hirveästi jotenkin jengi puhua, Oliko se, missä tuut, kun sä teet, oliko se eka No se oli varmaan eka sellainen, mikä huomioitiin, mutta siis kyllä mä niinku, niinku ennen sitä vähän läpällä, vähän silloin tällä jotain, vähän julkaisemattomia juttuja, kyllä mä jotain tosi pikkujuttu tein. Meillä oli siis silloin lumineitaikoihin. meillä on tällainen Fakir Boys-klikki, julkaistiin sellainen posse mixtape. Ketä siinä oli? Siinä oli tota Imaa, Tuomas Soppelaa, siellä oli, siellä oli tota, tanskalaisia kundeja. Hmm. Ja tota, se oli vähän enemmän sellainen kaveriporukka juttu kuin, kuin jotenkin joku crew tai jotain. Räppäskö ima? Joo, kyllä ima, kyllä tuota muutamia värssyjä tuolla. Tuolla, tuolla. tuolla tuolla ollut, niin tota, ima, ima räppinimi oli Easy Ima. niin oli, joo, mä muistan yeah. Fly above your pussy, take a leak on your people. <laughs> eli Ima comeback. kyllä niin. Pakko tulla. Joo. Onko sulla tota, mitään lempibiisiä, niin omaa biisiä? Ite tehtyä biisi. Kyllä niin sillä aikoina, sillä nimeltä teki, Bark Bite biitti, ja se oli tota legendaarisen Sakke Aallon biitti, ja se oli varmaan meidän ensimmäinen sessori. Mä tota, kun Sakke oli silloin, se oli just se tuottaja, joiden kanssa kaikki pääsi, tai sellainen mystinen tuottaja, joiden kanssa kaikki halusi tehdä, ja sit mä olin saanut huukit ja päässyt tekemään sen kaa ja, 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 Bark Bite oli varmaan sellainen biisi, mistä mä mikä on aina jäänyt mieleen ja mikä, mikä on niin itsellä aina ollut sellainen, että, että toi jotenkin natsas hyvin. miksi miks tota lumineet muuttui grasiakseksi? Mm. Musta tuntuu, että sekin oli aika, se aika, että koko ajan vähän etsi omaa paikkaansa. vaikka se niin teki sitä räppiä ja, ja, ja oli jotenkin, tai myös, myöskin se aika oli liian niin Et uho. Että se räppi oli niin se fucking toxic räppi. Mm. <laughs> oli, oli, silleen, että isoimmillaan. että et, mm. et jotenkin niinku ehkä etsi sitä omaa paikkaa ja minkälaista tehdä ja sitä omaa niinku musiikki mm. niin musiikki tota, Niin, musta tuntuu, että, et siitä, siitä vaan kasvoi. Siitä vaan jotenkin ulos. Ja, että piti sellaisen muutama vuoden, joku neljä, mitä, neljä vuoden tauon. Ja sit olikin silleen, että hei, ehkä tällaista mä haluan tehdä. Ja. Joo, joo. joo mutta ei, ei, siinä se mitään Mik, mi, mistä, mistä silloin nimi Lumineet tuli? Luminoid tuli tota... Miksi ka, miks kaikilla on silloin aluksi pitänyt olla joku tällainen, mikä adjektiivi nimi aina? Vähän en mä... Sellainen, en, en mä, siis mistäkään tuli? Lumineet tuli siitä, Jay Zilla oli, mikä biisi? Uh, we don't just shine, we illuminate the whole ei. show. Niin se tuli niinku siitä, että sit se oli niinku illuminate, eli valaista. mutta niin. Mut sit mä otin siitä niinku pari kirjain pois ja jäi Ei, siis ei mitään sen ihmeellisempää <coughs> <tämän> se <storyen>. kuulosti, <coughs> kuulosti, vaan hyvältä. Joo, <coughs> yeah. kyllä. Tota, ää. niin, sitten englannin kielestä suomen kieleen siirtyminen. Iso steppi. Joo. Mistä Mi se lähti? Miksi? Sekin oli, tota, että vaikka silloin teki, että et se meininki oli sellaista, että et mä tein niinku englanniksi, mutta kaikki niinku mun ympäriltäkin kuitenkin suomeksi. Että et sitten kun mentiin isolla porukalla johonkin studiosessareihin, sillä niin sille ihan jotain läppää, tehtiin. Niin kaikki muut aina räppäsi suomeksi ja mä räppäsin niinku englanniksi. Että kyllä, niinku, kyllä mä kuuntelin kuitenkin sitä suomiräppiä ja fiilistelin. Mut sit se oli vaan niinku, että et, et silloin tuntui vaan siltä, että haluutsit tehdä sitä enkkukamaa. Ja sit se oli kuitenkin tuolla niinku silleen, että takaraivossa. Että joku päivä tekee niinku, tekee sitten ihan suomikeellisen levyn. Että ehkä mä vaan venosin venasin sit, kun tuntuu hyvältä. Että kyllä mä kuitenkin aika tunnepohjainen tyyppi on, niin et en mä, en mä oikein pakota asioita. Niin sit, kun tuli sellainen hetki, että hei, nyt mä haluan, nyt voisi olla aika hyvä, hyvä, aika tehdä suomeksi, niin rupesin tekemään. Ja se tuntuu edelleen hyvältä. Että kyllähän jengi on kysynyt, et milloin tuuks mä tekemään vielä enkkujuttuja tällä. kyllä mä oon niinku sanonut, että kyllä varmasti, mutta tällä hetkellä tämä suomenkielinen meininki tuntuu hyvältä, niin tätä mä nyt teen. Tuleeko sulla vielä, kun studiolle vaikka? Niin, Onko sulla sillain päivää, että okei, et nyt mä voisin tehdä enkkubiisiä? Ei, kyllä mä niinku pitkälti menen sinne, että kyllä mä sit sen suomi-meiningin. suomi, suomi, suomi että et, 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 se on nyt ollut sellainen. Kun se on kuitenkin, että et, sillä aikaa, kun omat friendit kehittyi siinä suomenkielisessä jutussa, niin mä tein sitä englanninkielistä juttua, että mä kehitin itseäni niinku siinä. Ja sitten, kun tuli se piste, että okei, että mä teen nyt suomeksi, niin olihan mun frendillä vähän niinku etumatkaa tavallaan, jos mietitään ihan missä tahansa, mitä sä teet niin se ke, sitä niin, kehitystä. Kyllä, kyllä. Et, niin, tota, niin sitten sit musta tuntuu myös, että et ehkä mä hyppäsin vähän liian rohkeasti myös siihen suomi juttuun. Jotenkin silleen, no vittu, kyllä mä osaan räppää, että et, et mähän, vaan, mähän, vaan pistän näitä sanoja yhteen. Mutta sitten kun huomasin, että et äänen painotus on tosi erilainen, että sanat, sanat, ja tavutus on tosi erilainen, niin mun pitää vähän niin kuin oppia perusasioita, mitä mun frendit, ne jotka teki suomeksi, on varmaan silleen, sitä mukaan, kun ne on tehnyt ja ne on vaan oppinut ne. Mm. Niin tota, piti tollasia asioita vähän uusiksi miettiä ja sit olikin, sitten huomasikin, että okei, tässä on ehkä vähän niin kuin enemmänkin, enemmän duuniinkin. No. Miten sitten tota, näyttelijähommat? Mist, mistä sun lähti niin tuo näyttelijähomma? Se oli se Vuosaares ekan. Onko se ollut eka projekti? Missä Joo, se, se oli hommat? eka projekti. Tota, se lähti siitä, että mä olin julkaissut HKI uh, musavideo ja biisi. Ja sitten tota, jossain vaiheessa oli jotenkin, se oli jotenkin, se päätynyt tuolle Aku, Aku Louhimiehelle. Sitten se oli siihen ja. aikaan, se tota, oli kai, niinku suunnitteilla, oli just toi vuosaari Sitten se pyysi muutamaa, muutamaa tota Ja... Sitten muistan, että mä menin sinne jotenkin silleen, että ei mulla ollut niinku mitään odotusta tai mitään. Et menin sinne aika silleen, mm. löysin rantein ja tota, vedin, vedin, mun replat ja sieltä tuli, sieltä tuli, joku ihan standardi. Hei kiitos, kun kävit, että jätä puhelinnumero ja otetaan koodi, jos mm. otetaan. Niin sitten ei sitä ajatellut mitään. Sitten otin toka kerran koodiin ja menin mestoille. Tokalla kerran mulla oli jo niinku vastanäyttelijä. Mä muistan, että Laura Birni oli niinku siinä. Mm. silloinkin oli vähän silleen, okei. Okay. Sitten näyteltiin joku kohtaus ja sitten oli taas, taas että hei kiva kun kävit ja soitellaan jos soitellaan. Ja, sitten kolmannen kerran kun ne soitti, niin, niin tota, Aku tarjos, tarjos, tarjoski, tarjoski jossain Michelin raflas. <laughs> <sus> ja, oli silleen, että et, et, hei, et, haluu sut tähän näin ja hoidetaanko tämä. olin silleen, joo, todellakin. Mutta joo, mutta mut sitä, sitä kautta se tuli ja sillä tiellä on sitten ollut. Et, et, et niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että et, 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 kyllä tavallaan, että musta tuntuu, että en mä yhtään ihmettele sitä, niinku, miksi usein just niinku muusikot jotenkin päätyy näyttelemään tai jotenkin toista hmm. koska meillä on kuitenkin ollut se esiintyjyys aina siinä taustalla, että et me, me tehdään niitä musavideoita, me otetaan niitä promokuvia, ollaan siellä lavalla, että kyllähän siinä on kuitenkin pieni, pieni rooli aina, kun on siellä lavalla, ihan täysin oma itteni ole kuitenkaan sillä, että, että, et. niin että on koko ajan tavallaan tietä, niin tiedostamatta tai tiedostaan jotenkin pelaa sellaisilla rooleilla, niin, niin sit jotenkin mm. pystyy niitä työkaluja käyttämään sitten leffapuolella. Se tuli jotenkin luonnostaan ja siis tosi kivaa, se on niin tosi hauskaa, mä niin fiilistelen tosi paljon että se on niinku aikuiset leikkiä roolileikkejä. Me just ennen kuin, kuin <tuh> jääpä tuli tänne <tuh> mestoreen tästä, <tuh> et, et onko niinku, Suomessa ollut siihen aikaan, silloin vuosar, tai siis ylipäätänsä ennen sua, niinku tummi, tummaa suomen puhuvaa näyttelijää? Siis on varmasti niinku ollut. Mutta sellainen, niinku, en, just olet sarjoissa ja... Mut tosi varmaan, tosi varmaan Et tosi varmaan, et sit se on niinku aina sitä myös, että sit kun on tausta, tai silloin aikoina, sit kun oli taustalla, niin sit sä yleensä näytteli sitä taustaa. Et sä et ollut silleen, että se roolihahmo ei ollut että hmm. lääkäri taksikuski, vaan se oli joku aa, maahanmuuttaja muuttanut. Siinä oli aina, aina jotenkin alleviivatti sitä, niin, niin musta tuntuu, että et se oli vielä aika sellaista vihan tätä sanaa eksoottista. <tosilä> <tosilä> niin, tota, mutta siis kyllä varmasti on ollut, että et, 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 en mä... Et, mutta tosi vähän. Mut, niin, Mä en niinku muistelisi siis, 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 siis niin että... Et, mä oon niinku kasvanut siinä käsityksessä, että en mä oo ikinä niin kuin osannut, osannut edes silloin nuorena unelmoida niin isosti, että näyttelisi tai mitään, koska ei just niin kuin nimenomaan, en mä niin kuin Suomi-filmeissä nähnyt yhtään mun näköisiä tyyppejä, niin mulla oikeasti vaan kehittyi sellainen fucked up ajatus, että, ei, että mun, ei, mun, näköiset tyypit näyttele, ja se oli vaan se normi, että ei mun näköiset tyypit niin kuin näyttele suomileffoissa ja, ja mutta sitten mut sit se oli vaan siitä representaatiosta reputaatiosta enemmän kiinni. Mut siis et, no, et Onneksi ajat muuttuu. Todellakin. Mun, mun mielestä oli niinku Foodixessa pitkään sama juttu. Joo. Ei joo. niinku Suomen maajoukkuees koskaan mm. niinku kuin musti ennen Glenn Joo. Niin, Joo ja silleen totta... Silleen niin, nyt on koko ajan alkanut tulee lisää ja lisää. Joo, siinä. ja totta kai pitää muistaa se, että et, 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 et Ruotsissa menee jo niinku silleen, et onko se nyt toka, toka sukupolvi, mikä Jep. kolmas, ko, toka ko, niinku kuin silleen menossa. Että me ollaan kuitenkin aika nuoria silleen, kun miettii niin kuin ma maahanmuuttajia niin kuin täällä näin, niin, tottakai, niin totta kai, että nyt, nyt totta kai rupeaa näkyä enemmän, niin kuin enemmän ihan musaskin. Että mm. et mun mielestä se on, se on, tosi siistiä, näkee tosi paljon niin kuin, niin kuin silleen pokkei niin kuin räppäämässä suomeksi, koska se, silloin se oli ihan niin kuin, ei, ei kukaan, kukaan kuunnellut suomiräppiä ja niin kuin, että se olisi ollut ihan niin kuin, että joku räppäisi suomeksi. Mutta jengiä kuuntele muuta. Niin, että <laughs> et, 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 et sieltä tulee vähän nuorempi ja, ja, ja. Sitä, sitä mukaan monimuotoistuu kaikki. Mites tota, sä oot päässyt nyt näyttelemään aika paljon. Kaiken näköisiä. Mä en ole sitä vuosart kyllä ikin katsonut, joka mua harmittaa. Minun Silloin, minun, että mä oon nähnyt sen, joskus, mutta siitä on niin kauan aikaa, mä en... en kyllä enää muista. Mä Milloin, se on tullut ulos? 2011? Jotain, jota sellaista, siis tosi, tosi, ja. melankolinen niin, Suo Suomi-elokuva. Mutta ehkä, elokuva. Mut niin, ehkä tota. se pitäisi katsoa. Mut siis tota, mä katsoin sitä tätä, tätä, tätä Roba-spin-offia, mikä nyt tuli. Joo, Karkurit, joo. Se oli ihan hauska. Joo, se oli, se oli niin tähän mennessä siis varmaan just sen vuosaaren jälkeen varmaan isoin, isoin juttu, mitä on tehnyt. Et kyllä on tehnyt jotain vähän pienempiä ja isompia, mutta se oli niinku iso, iso progis se oli hyvä progis ja hyvä jengi. Ja, ja myös ensimmäinen sellainen progis, että sitten aloittaa tavallaan oikeasti uuden porukan kanssa. Mm. Et yleensä sit, kun on käynyt vaikka vetäseen jonkun parin päivän jonkun rooli jossain sarjassa, niin sit siinä on kuitenkin sellainen vakiintunut porukka, ja on mm. omat läpät, niin sitten niin, vähän itse tulee siinä ja on vähän siinä kulmassa. Mm. Mut Mutta sitten tossa oli silleen, että et, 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 et niinku tutustumaan uusiin tyyppeihin ja aloittaa sille, että sama ja muodostui sellainen, sellainen, hyvä energia ja hyvä sellainen, sellainen, sellainen fami. Ja, tota, kuinka monta kuvauspäivää meni tehdä tällainen Kymmenen, onko kymmenen jaksoa, eikö se kymmenen jaksoa? No kymmenen jaksoa, kuinka mulla, mulla oli itsellä ehkä, mitä mä sanoisin, alle 30, 30, yeah. 30. että kyllähän toi painetti aika, mm. aika nopeasti kasaan, kasaan, niin kun nykyään painetaan noin sarjat, niin ja sit tossa oli vielä, tossa oli vielä tota koronahässäkkää, niin jossain vaiheessa pistettiin kuvaukset paussille, ja, mut päästiin onneksi jatkaa, ja, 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 mut joo, mut se oli hyvä, hyvä progis, ja kannattaa tsekkaa, Yeah. Onko sulla, tota, mikä on onko se sun lempi että mitä sä oot tehnyt näyttelyhommissa vai onko se joku muu? Se on tosi, siis tosi miellyttävä progis, mutta just se, että et, totta, niinku, totta, kai sitä odottaa sitten, että jotain vähän erilaisempia progiksi ja että et missä pääsis sitten oikeesti näyttää vähän sitä omaa potentiaalia myös, kun kokee, on, niin, niin vielä, on niin paljon todistettavaa, että kokee, et pystyy, pystyy menemään vielä vähän jotenkin syvemmälle jonkun niin kuin erilaisia roolihahmoja ja tolleet, että se on ehkä se toive, toive tässä näin ja, ja, ja katsotaan, kun ehkä sieltä tulee joku, joku rooli, missä mä pääsen näyttelemään jotain. emme En, mä tiedä. on se ollut, mutta siis just, mä just, niin nyt mä menen täällä ihan pitkin seiniin. <coughs> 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 niin tota... <coughs> just sillä, että sä oot päässyt näyttelemään, kumminkin on nyt vähän sillä, saat sä oot päässyt näyttelemään sitä standardisellaista. Joo. <coughs> niin kuin, mikä se on, pahan kukissa. Mm. Ja sit sillä lailla robas just kyttää. Niin mä oon näyttänyt no. hirveän vakavia rooleja. Mm. Mä oon niinku, et joo, komedia on itse <laughs> sellainen. et kyllä mä nyt koen, että mä oon ihan hauska jäbä. <laughs> sillä mm. et, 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 mut, mut sama ehkä vähän musas. Et, et, kyllä mä oon niinku aina mm. myös, et silloin enkkuaikoihin. Et kyllä mä silloin niinku kuitenkin tein aika semi -darki, mm. musaa. Vaikka niinku, et sit tuli Gras ja CP ja tälleen näin. Niin. Mut komedia on ehkä sellainen, mitä mitä, mitä haluaisi testaa? Putoukseen. Ei putoukseen. Se, olisi varmaan niin stressaavaa. Niin Improominen live-telkkari. Se on varmaan jotain propsit niinku putouksen tyypeille, jotka, jotka handlaa sen, mutta se ei, tunnu, että olisi jotenkin, sille mukavuusalueella. Pidetäänkö sitten pikku vessatauko? Jes, jes, yes, yes. Elikkä... Tervetuloa mainoskatkolle. Tämä mainoskatko on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Klarnan kanssa. Meillä tulee ää, joka podcastissa tulee tällainen wishlisti, jos me kerrotaan viisi itemia tuolta Klarnan yhteistyökaupoilta, jossa pystyy käyttämään Klarna, Klarnaa tuota maksutapana. Ää, siis miksi voi aloittaa? Mä voin aloittaa. Ensimmäisellä. Toi. Eka tuote, klassikko, Clarksin Wallabies. Tollainen vaaleliila väri. Hmm, aika aika, aika Tollainen kesänä. Kyllä. Kesänä. Kyllä. Tohon jotkut levikset. Tai jotkut niin. Päälle. Vaaleat housut päälle, niin noin menee aika, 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 kivasti. Toimii aina. Äh, Klarnassa on hyvä myös se, että pystyt aina laittamaan Äh, saman appin alle kaikki sun niinku niin pysyy kartalla siitä, että kuinka paljon massiin menee ja minne ne menee. Ja sitten sulla on eri mahdollisuuksia just noissa laskutuksissa ja muissa, että... Pystyt vaikka tilaa etukäteen ja sitten maksaa, kun se on tullut. Et jos se ei sovikaan, niin se on helppo palauttaa. Ei tarvi venaa niin kuukautta, että saa joltain. Mäkel on, Mäkel on, kans klassikko, Ray-Banin Wayfarerit. Mulla on ollut nyt kaksi paria niitä vintagereita, äh, waferreit. Aina hävitän. Aina. Pitää ostaa joka kesä uudet. Nyt mä ehkä joudun tilaa ekan kerran niinku uudet uudet. Mut se on, se on elämää. Se on elämää. Se on kesä. Kyllä. Sitten mun toinen tuote. Shoutout Emily Oberg taas. Meillä on varmaan joka jaksossa mainittu. Uh, tuota, Sportian Richin punainen ball game hat lippis. En mä teille, nyt ne... mä katsotaan vähän tarkemmin, tulee ehkä tuota, Make America Great Again uh. Viimaa muuttaa. <laughs> mutta se on vaan toi siis, siis ylipäätänsä siis mulla on punainen lippis päästä, tällä hetkellä. Mä mietin sitä kans, kun mä kävelen tuolla kaupungilla koko punaisen lippiksi, että onko se enää sallittu? Saat sä enää käyttää? Jep, mutta tuo yhdistelmä punainen lippis, valkoinen teksti. Mutta joo, toi on chilli. Oikeastaan kaikki sportia ja on chilli. Joo. joo. mun toinen tuote on tosiaan Aimeleon on Leon Doren yhteistyökenkä Timberlandin kanssa. Tällaiset purkkarit, kunnon faijapurkkarit. Niillä meikä painaisi koko kesä ihan suoraan. Ne löytyy, löytyy kans tuolta Klarna-äpistä. Tota, muistakaa aina, kun shoppailette, vaikka Klarna Appin niin älkää ikin soppaako omia varoja yli, se ei ole ikin, Kyllä. Se ei ole yhtään fresh niin sanotusti. Jep. Sen takia sä pystyt just siellä Klarna Appissa tsekkaamaan niin niitä sun ostoksia ja näet niitä, miten, miten, paljon sun on mennyt massiin ja milloin sun pitää maksaa sun laskut, että sä pysyt niin ajallaan. Kyllä. Mennään sitten, miksi vika? Viimeinen tuote. Tämä ei ole nyt enää vaate, mutta ei silloin väliä. Eli websalaiselta tuollainen Vitran Panton Tuoli. Tuollainen musta. Tuota, Tuollaiseen vähän niin kuin, ehkä moderni, modernimpi sisustustyyli tai jotain. Sopii aika hyvin. En mä tiedä, kyllä toi menee varmaan aika lailla kaikkialla. Tuo on chilli. Kyllä. Siinä oli meidän uh, viisi tuotetta meidän wishlististä. No loput viisi löytyy Klarnan appistä. Käykää lataa appi, näette sieltä loput viisi eli kymmenen. Joka jaksossa tulee 10 uh, tuotettu wishlistiä. Käykää lataa Klarna-appi, siellä löydätte alkoode, löydätte kauppoja, löydätte kaikkea kansiin. Se on oikeasti uh, iso suositus, jos haluaa niinku, helpottaa elämää, niin tsekatkaa Klarna-appi. Ja kiitos Klarnalle tästä yhteistyömahdollisuudesta. Jetsä. Mennään backiin, backi tota, pariin. Alright, eli tervetuloa backiin, backiin tota, tähän graasiaksi jaksoon. Mennään heti tota seuraavaan seuraavan Sulla on ollut oma kollabo kontrollinkaan Joo. aikanaan. Mistä sai alkunsa ja mikä se niinku koko keissi oli? Siis sun pitää oikeasti kaivaa vuosi. Mä oon niin huono vuosien kanssa. Se on ollut 2000. Mä sanon, että mä heittäisin hatusta, että se on 2012, 2013, 2014. Joo. 13, Joo. 14, Joo. Joo, niin tota, Siis mulla on aina ollut sillä, että et kyllä mä oon aina fiilistellyt suomalaisia merkkejä tai niitä merkkejä, mitä fiilistellyt. Kyllä mä oon aina niin ku, kotimaan niin ku, meininkiä. Haluan niin ku, mahdollisimman paljon tukea niin ku, kotimaan niin ku, meininkiä tolleen. No ihan noista Gray Marketista mm. niin kontrollia ja tällä. Kontrolli oli kuitenkin sellainen näkyvin suomalainen brändi silloin omassa nuoruudessa. Niin, niin tota, se nyt meni? Että et, et Freeman, mulla oli just joku levy myös tulos siihen aikaan. Freeman otti koodin ja ehdotti tällaisen yhteistyön. yhteistyön ja, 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 ja totta kai oli super innoissaan siitä. Ja duunattiin se. Niin aika kevyesti se meni. Ei se nyt ollut mitenkään silleen, että mä olisin siellä ollut jotenkin supersuunnittelemassa niitä ja tälleen. Et, et, lähtökohtaisesti kontrolli teki jo sellaisia juttuja, mitä fiilisteli. Niin niin, niin sitten enemmänkin se meni vaan sellaiset, että hyväksytti vaan, oli vaan sellainen, hei toi on siisti, toi on siisti. Ja kyllähän siitä jäi jotain juttui, jotain juttui, mun mielestä jotain reppuja ei tekemättä, mutta aika, aika tolleen kevyesti se lähti, että tot Freeman otta ja ruvettiin duunailemaan. Oliko sun, oliko sun rappinimi silloin kans lyhennetty Crashers vai oliko S se vaan sitä kollabia se, se oli sitä kollabia varten, että et GRCS oli sit vaan enemmän sitä, kun se on sellaista mitä mä käytän silloin tällöin, että joskus mä suunnittelin jotain, että se olisi joku joku ihme alter ego tai jotain, mutta en mä keksinyt sillä oikein mitään tekemistä, niin, niin sit, sit se on niinku, käytin sitä sit enemmän noihin ns vähän sivu, sivuprojekteihin ja tolleen, Mutta tollee, niin tota, mut joo, mut se oli hyvä kollabo, että sehän tuli ihan niinku stokkalle ja, ja kaikkiin niinku kivijalkakauppoihin ja, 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 ja. ja vissiin myikin, ihan hyvin, kun sitä, sitä näkyy ihan hyvin. Kyllä, niin, on kyllä, ja niin, jo, se on jo, niin, varmaan yksi mistä suomalaiset merkeistä kuitenkin. No on sellaisia juttuja, että, että totta kai silloin oli tosi innoissaan noista jutuista, mutta vasta niin myöhemmin niin tajuu silleen, että mm. okei, okay, vitsi, että et, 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 kyllä tässä on niin tehty juttu. että että mm. että et, et, varsinkin niinä hetkinä, kun rupeaa jotain, että onko musta, onks musta mihinkään ja että et, et en ole päässyt tähän, tähän tavoitteeseen, mutta mm -hmm. sitten aina on hyvä katsoa taaksepäin, okay, että okei, että mä oon päässyt kuitenkin tekemään kontrollinkaan mallisto, mä oon päässyt niinku näyttelemään mm -hmm. elokuvissa, mä oon päässyt niinku isoilla festareilla, niin ni, musta tuntuu, että se on se sama fiilis, että se jotenkin, se jotenkin vasta myöhemmin sitä hogaa että okei, okay, et mä oon tehnyt oikeasti kontrollinkaan malliston, ni, mm -hmm. ni, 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 ni. Mut siis, tosi siistä juttu, mm -hmm. on niinku, tosi etuoikeutettu et se ei ole niinku mitenkään ollut niinku itse, niinku itsestään selvyyttä, että pääsee tekemään tällaisia juttuja ja propsit kaikille tyypeille, jotka on ollut messissä. Sitten jos pitkään, kun mä näin jollain tota, sen takin mun mielestä, Joo. Se, jollain tyypillä vaan kadulla. Niin se on läppä kyllä sillä lailla, miten, miten tota, tommoset, ja, ja siis ei niinku ehkä kukaan räppäri ole tehnyt tuommoista niinku serious kollaboa ikinä. <laughs> tai sillä, että se ei ollut mikään juttu ikinä Suomessa. No niin, totta. Mä en Semmosta niin. niinku oikeesti sillai, et niinku varten otettavaa, sellaista niinku käyttämatkamaa niinku. Niin saa totta, ei mulle kyllä tuu mieleen, jos joku mm. nyt, joku nyt sale, tulee sieltä ja sanoo, että tää tyyppi teki ennen sua, mut mä kleimaan nyt ainakin tän, niin. Mm. et been <laughs> totta? Sanotaan ainakin niinku siisti, <laughs> niin. siisti merkintä niin. Joo. Mikä, jos tulis mahis nyt, would you do it again? Kenen kaa? Minkälaista? Niin kuin, minkä, äh, siis Kolpa, i, niin ylipäätänsä minkä merkki on. Niin. Mikä merkki vaan. Niin sanotaan nyt, että eka Suomi ja sitten Eka Ol Suomi. Ulkari. Siis toi, varmaan niinku mä oon tosi fiiliksissä tos, mikä tää Wiener artikles. Aa, joo. niin Niinku että niillä on ollut, niil mun mielestä, niillä on ollut mun mielestä niinku siistei meininkiä. Nehän, tai vitsi mä en muista se kaverin nimi, joka suunnittelee. Heikki, mä paha, se? Heikki, Heikki. Se He, heikille shoutoutit ja myös shoutoutit siitä, kun se tota, heitti tuo duunattiin toi Tyylit musavideo sillä viime vuonna, niin se heitti siihen, tai Juho, Juho, joka puusti, niin oli hoitanut, niin se oli, silloin mä tavallaan tutustuin siihen merkkiin, ja sit siitä mä oon niinku aina seurannut Instassa, ja mun mielestä on ollut kyllä tosi niinku näköistä settiä, ja se olisi ehkä sellainen, sellainen, sellainen jonka kai mielellään tekisi jotain, että et kyllä mä niinku mielellään tänne, tänne, tänne kotiin päin. Kotiinpä ehdottomasti, että kyllä mulle se on ollut siistiä sillä, että et mä oon niinku aina, aina jotenkin ollut sitä mieltä, että kyllä Suomessakin tehdään yhtä niinku kansainvälisen näköistä, näköisiä juttuja niinku va, vaatte, vaatteissa kuin muuallakin, mutta just se, että mm. mut että et ehkä ei ole niin kuin ihan räjähtänyt niin isoksi kuin jossain vaikka, jossain vaikka muissa Euroopan maissa, että kyllä tämä löytyy kyllä mä ehdottomasti, että Suomessa on niin, niin paljon hyviä suunnittelijoita ja siistejä brändejä mut silti jos sais Nike kengän grade logo niin sais no, nämä se tola ei kyllä niinku check, check. box logo <laughs> joo joo ei siis kyllä mä niinku ky, Nike Nike totta kai ei mä niinku oisko Adu? Kyllä, mm. kyllä mä kyllä Nike mä Nike kyllä ollut aina aina se Ultraboost guy sellais ikuisesti mä muistan mä niinku, mä niinku Ehkä niin, ultra, ultra boost, mutta silleen, mä oon ehkä, ehkä juoksukengät. Ehkä niin, se, niin, mä oon, niin. ollut, että mä oon mm. just ollut sitä Air Max 90, mm. että et mä oon ollut sitä Air Max 1. Sitä. Sit, no sit just kun tuli Addu, no kun Ad, Addu steppas gameen, niin, niin sit just tuli noi ultra boostit. Mut siis mun mielestä se on niinku tosi cozy kenkä ja sellainen, että se, et, et, et ehkä enemmänkin sellainen se helppous, kun se niinku vaan, se voi vaan heittää. Et se on vähän sama kuin jossain vaiheessa siitä enemmän rupesi vaan niinku ostelemaan mustia vaatteita, vaan käytännöllisyy käytännöllisyyden takia, että et miten, helposti, miten helposti voi vaan heittää mustaa päälle ja lähteä ulos. Niin, niin, niin. Mutta joo, ehdottomasti kyllä ne juoksukengät on ollut. ollut. Mutta niin niissäkin mu on ollut tosi paljon vaiheet. tosi vai Mä sanoin, että mun vaiheet on niinku mennyt, että et se on varmaan ollut sieltä 2000-luvun alun, superstarseista, stansmiteistä, niin, no, itse asiassa ennen sitä jo mennään niinku skedekenkiin, skede, skedesämpylöihin, skede niin tota, ollut varmaan niinku ja DVS. -sää. Oliko se DVS? Joo, yeah, niin, DVS. ja just sitä. Ja sit siitä niin varmaan just superstarsit ja tällaiset. Ja sitten siitä varmaan just niinku Nike, Air Force, Jordaniin tosi vähän. Ja sitten tuli se joku ihme kangaskenkävaihe, vaihe, pelkään pelkkää vans, vanssi. vanssi ja korsseja. Ja se oli, itse, se so, oli hauska erä, se oli just se erä, kun mä eka kertaa menin nykiin. Okay. Ja mä olin silleen, ja me ollaan just tässä food Sitten mm. O, sit on silleen, että ei vitsi, et, jos mä olisin kaksi vuotta sitten tullut, niin mä olisin varmaan niin innoissaan. Mutta yeah. sit sieltä matkasta mä astin vaan jotain, jotain vansseja. <laughs> Ja sitten sit, sit, ja sit sieltä ja sit sitä kautta siitä niinku Addu ja Nike. Ja nyt on ehkä palannut taas vähän niinku sneakereihin enemmän. Että et, kyllä noin Yeezy 700 on niinku ollut sellaista, ne, ne ihan ekat. Niin on kyllä niin, mut niissäkin on just se runneri meininki. Mm. Että kyllä siinä runnerimeiningissä on aina ollut jotain, jotain mitä fiilistele Onko tota, no sanoit, että tota, et, musa vaikutti kans pukeutumiseen. Tai niinku seurannut jenkkityyppejä ja muut. Mutta mm. onko sulla niinku jotain sellaista yksittäistä tyyppiä? jolta sä ottanut tosi paljon vaikutteita. Niin varre. Vuosien varrella. Vuosien varrella ehkä rentoudesta mennään johonkin currency. Silloin vaan tosi rento, että cleanit sneakerit, tosi rento joku yläosa. Niin että on verkkari, on niin tuulihousu, mutta silleen, että sitten tota, mitäkään muut. Vitsi, olisi pitänyt oikein valmistautua tähän kysymykseen, että aina tämä kun kysytään, niin sitten ei yhtä osaa sanoa, vaikka olisi niin kuin mitä. Niin tota, Ehkä niinku... Ei tarvi olla välttämättä edes muusikko, mutta voi joku, joku... tyyppi siis eh, nykyään, ei, Ehkä nykyään, ehkä nykyään mun mielestä... Räppäri vai, joku, ei räppäri vaan joku niinku ei, ihan kuka vaan silleen. Ei varsinaisesti niinku Tyler the Creator ei nyt varsinaisesti ollut sellainen mikä ehkä itse on ottanut, mutta se, se on ollut tosi kiva seuraa tavallaan se kehitys niistä, se niistä, niistä, pitkistä sukista. Tiedätkö, silleen, et, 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 kun mä, mä, muistan aina, että mä jotenkin mietin aina, että et, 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 et mitä tämä tyyppistä, kun tästä tulee vanhempia, että van, mitä toi, muuttuuko tuo tyyli yhtään tavallaan kypsemmäksi, no, vai se muu. edelleen, niin kuin, on, on, se, kyllä, että se on edelleen sitä, niin kuin, oman näköistä, mutta se sai sen niin kuin, tosi hyvin niin kuin, tavallaan muutettua. siitä propsit, mutta ei niinku ne varsinaiset, mutta vitsi kun mulla ei nyt tule ihan Mul, ihan, ihan, mieleen. Mun on pakko tehdä sellainen tunnustus sulle, että et mä oon niinku ottanut sult junnun silloin HKI-aikan sen pipovidos. Joo, pipo yksi yks tota korva, niinku, yks korva ja, jo. Se oli mun nimikkajuttu nimikko juttu aina silloin, <laughs> ja maan <oon> suoraan paitanut <laughs> sen joo, sen joo, siitä. joo, joo, kyllä, joo, kyllä mulla... mikä, sen, mikä sai niinku sen mikä, what was the deal behind that? Musta tuntuu, että se varmaan tulee jostain, tiedätkö, Skarhartin kortsupipoa, kun me oltiin kuitenkin just varmaan teininä kortsupipot oli se juttu, mm. niin musta tuntuu, että se tulee siitä, mutta siitä se oli vähän sellainen pikku twisti varmaan niin, siihen. Mutta koska ne oli tuli. sellaisia, niinku, ne pipot oli sellaisia sailor-pipoja, sellaisia jo jo. pieniä, ja sit ne oli vähän jo. sellainen. joo Joo, jo. että ehkä, niin, ehkä just, niin tuli sailor-pipot, mm. että ehkä just oli silleen, että kun sailor-pipo laittoi kokonaan päähän, mm. niin se näytti vähän, se oli vähän sellaista aika sitä kliseisin niin. kliseisi punavuori hipsteri, Mutta sitten kun vähän, tiedät, mm. sä otti, otti pois se piste, vähän, niin sitten siitä tuli kuitenkin vähän se pieni kortsu. Mutta ku just noin noin Carhartt ja Kortsupipot, ne oli kuitenkin mm. aika silleen, näytti tosi ne. joskus vähän jopa silleen aika naurettavilta. Niin, ne oli kyllä niin pipot oli ehkä just silleen, että et, et just, just hyvä sellaisena, jos vähän pistää löysälle. Mut se oli kyllä. Se on, se on semmoinen juttu, minkä mä oon niinku jotenkin omaksunut joskus. Joo. Mitä mä sanoisin, ehkä ylä. Yläasteen mä sillä lailla. Mä oon ollut ollut pidät pipoa reaalipipoa aina sillä Mä pidän <laughs> aina siis kaikki, kaikki pipoja. Se on, jotenkin, se on niinku vaan nykyäänkin se on sillä niinku... No kun sä laitat pipon päähän, niin mä aina niin laitan sen sillä tavalla. Joo, sulla on lippis. aina. Joo, mulla on edelleen. Mulla edelleen että... se, on, se, se vaan niinku jäänyt jostain. Se on vaan jäänyt. Ja sitten sekin että kun sä löydät vaan sen täydellisen fitin, niin, niinku pipon, niin sit sekin, sekin on niin kuin aika duuni löytää se, mm, <laughs> joka fittaa hyvin, että se voi pitää sillä. Mitäs tästä, tästä seuraavaa, kun nyt kysytään niin kuin, no, että sun vaikutteet, ja jotenkin ehkä teidän sukupolvessa on vielä tosi sellaista, niin kuin, Kuka ei ole niin over the moon tai kuka ei oo sillä lailla pukeudu hemo-oudosti, mutta sit kattoo tosta yht su- niinku nuorempaa sukupolvea ja sun pikkuveliä ja, ja näitä ei, niin ne on niinku sillä sit taas niin extra Todellakin. verrattu niinku teidän sukupolveen ja sillä lailla, Ehdottomasti. Et Mitä mieltä sä oot siitä, niin skenestä, että se on nykyään, niin ja ylipäätänsä, se, niin. siis on, tosi pitkä kysymys, mutta ylipäätänsä siitä, että, että nykypäivän artiudessa, ars, artistiudessa, on tosi että se sun pukeutuminen. Kyllä. Ja sillä lailla, niin jos sä tulet uuten up-and-coming niin se on tosi tärkeää se, miltä mm. sä näytät. Joo. Ja miten niin erilainen sä oot. Jotenkin kaikki aina strivaa sitä kohti. Joo. Että mitä erilaisempi sä oot, niin sitä parempi. Joo. Ja mitä mieltä sä oot tuosta? Siis joo, tottakai, että kyllä musassa, niin kyllähän se pukeutuminen on aina ollut. aina ollut sillä, että jotenkin käsi kädessä sen musan kanssa. Se on, niinku, se, on niinku se identiteetti, joka näkyy heti tavallaan ulos, ulospäin. Se on se, se käyntikortti, mikä näkyy niin ulospäin. Niin, tota, niin kyllä mä, siis, joo, kyllä mä niin huomaan selkeästi niin eroja, mutta sitten totta kai oli, me, oli meidän sukupolvelisia myös jotain diplomatsia, Cameron, mm. joka tuli silleen, että pinkis jossain niin, niin, niin kyllä. Kun, takis, mikä oli siihen aikaan ihan niin kuin, silleen, mitä ei tolleen voi tehdä. Mm. Ja, et kyllä niitäkin ollut, niitä tavallaan niitä vaikutteita. Mutta just se, että musta tuntuu, että some on muuttanut aika paljon gamein. Musta tuntuu, että se on niin kuin aina, että some on muuttanut aika paljon, niin ei, pelkästään toi pukeutuminen, mutta se, että, että meillä kuitenkin ne, ne vaikutteet, joo, oli ne jenkkiräppivideot, mutta sit se oli silleen, että, että, että ne vaikutteet ulottu varmaan siihen sun pihalle. Sun, mm. sun niin kuin piha, että, että sä pukeuduit, miten sun pihakaverit pukeutuu, että sieltä sä otit. Ja sit oli tää yleinen kliseinen juttu, että kun joku juttu on ruotsis muodis, niin sit se tulee vasta vuosien päästä niin Suomeen. Et Suomi on mm, jotenkin aina jotenkin. Niin, kuin kaikki, muuki. niin, niin kuin kaikki muukin. Niin, niin kaikki muukin. Niin, niin tota, se oli aina se yleinen klisee, Niin musta tuntuu, että just Davidin sukupolvel, niin, niin niillä on taas maailma ollut paljon avoimempi. Et jos mä sanoin sitä, että et varmaan ekoi niin kuin sille, että ekoi niin on tyyli tilannut, jollain omalla, omalla kortilla on ollut joku käli mm. käliruutsi joskus way, way back. Okay. Ennen sitä, niin että et, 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 ei saanut tilattua mistään mitään, ei ollut niinku, mitään. Et, et East Bay, kaikki pickyourshoes.com oli niinku sellainen sneakerin sivu, mistä me tilattiin, mutta sielt tuli niin älyttömät niinku noin noi tullit. Et mähän, mähän niinku jossain vaiheessa äh, väärensi jotain tulli, tullikuitteja vaan sen takia, että se saisi vähän pois siihen. Ja sitten meidän kerran kiinni ja sitten se homma loppui siihen. Mutta tota, mut siis ei, ei, maailma on vaan paljon avoimempi ehkä näille nuorille tuon somen kautta. Ja ja, ja, ja myös se, että et onhan toi muoti myös... että Se on ollut myös ehkä siihen aikaan ne, jotka fiilisteli vaikka Bapea ja Supremea. Mm -hmm. Se oli tosi pieni porukka. Se oli tosi marginaalinen niin kuin, porukka. Kun taas nykyään joku Air Force One on niin kuin peruskenkä kaikille. Se on Sille, vähän niinku vanssi. Niin, silloin, niin, niin silloin se oli niin oikeesti, että et räppityypit mm -hmm. käytti niin kuin, noit kenkiä. Ja, ja, ja tota, niin musta tuntuu, että myös se, et, että et, et, muoti on myös tosi paljon ajankohtaa, että junnut miettii myös niin kuin paljon enemmän, miten pukeutuu. Ja, et se on en, vah, vahvemmin osa niiden identiteettiä. Että maailma on niin kuin, paljon avoimempi. Et, et, et on siis kun miettii, katsoa skide jossain alasteen, jo. niin ne on silleen, Just ihan niin kuin tip -top vaatteet Silloin kun me alasteen, niin ei niin kuin ketään kiinnostaa. Ei siis ketään. Siis mullahan on tää, <laughs> niinku, mulla on tää mun loistava tarina, mitä mä aina vuosia Vuosi kertonut, niin mä oon joskus silloin säästänyt rahaa, ostanut mun ensimmäisen niin Babe Milo huppari, paljon se mm. makso, sillä joku, joku neljä huntia. Sillä Et mä säästin rahaa, mä olin tosi ylpeä, kun mä sain tilattua sen ja se oli vielä <coughs> ehkä vähän liian iso, mutta joo, kyllähän se, niin kuin, kyllähän se nyt rokattiin, <coughs> <Jaa, totta kai. tos> väkisi rokkaa. Niin tota, mä muistan eka päivä, kun mä pistän sen päälle ja meidän kouluun, Eli en mä väärin muista, niin se oli mun luokkalainen Ilona, joka tulee. Ja sen ensimmäiset sanat oli sille haa, ah, magia Paul Frank. Mä olin fucking devastated. Oh, et se, oli, se, oli, ehkä sella se oli ehkä mulle sellainen hetki, että mä tajusin, että okei, okay, ei näistä vaatteista ole niin mihinkään. Mm. En, en, mä näe ainakaan niinku mitään yeah. sille <laughs> <prosessi. laughs> Mutta se oli just sitä aikaa taas silleen, että et nykyään musta tuntuu, että että et kävi just niinku keskustelu ihan friendin kanssa, jonka lapset on just siinä iässä nyt silleen, että et, et nyt se kyselee silleen, hei ja nyt mä haluan tätä Bapeen ton seitsemän mm. Hultiin, hupparin, niin <laughs> sitten on niinku vähän silleen okei. Okay, äh, et, se. et, <laughs> <laughs> et toho, toho just mitä sä heitit tästä Baby Miloista, mm. niin mulla oli silloin lukio ykkösellä. Mä muistan, mä tuli ekan kerran ä, ä Air Max 90 <laughs> mä olin ostanut <laughs> nähdä Frendiltä, mä olin heimo <laughs> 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 Mutta se oli niin vieras juttu <laughs> kaikille <laughs> vielä, <Sillä> <laughs> että <laughs> lenkkarit <laughs> ja farkut, <fargot laughs> ei, niinku, ei, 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 ei ikinä. Mä no, muistan, mä tulin mun friendi, että niin tulin lenkille. Kaikki antoi niin paljon lyijyä mulle, kun mulla oli niin kuin aiemmaksi ysikymästä, jotka on niin hetkellä. perus. <laughs> niin. niin peruskenkä. Niin. ja musta tuntuu myös, että siihen aikaan niin erottuminen oli vähän vaarallista. Niin. Et se, voi, se johti, se, niin pahimmillaan se johti kiusaamiseen. Että kyllä sun oli, niin oli parempi vaan olla niin kuin kaikki muut. Aa, tolla on toi, mäkin ostan. Aa, tolla noin addu-nappiverkkarit, mä ostan noin. Niin musta tuntuu, että näillä se on niin kuin, Nykyään se on ehkä enemmän silleen, että et, ehkä se tavallaan... se on kääntynyt? Niin, kaikki on, yrittää ne, olla ne, erilaisia. Kaikki, niin, kaikki yrittää olla erilaisia, mutta kaikki on kuitenkin... Sillä on niin. joku, joku ihme paradoksi että kaikki ja, on ja kuitenkin... Mutta sekin varmaan tulee siitä superkliseisestä 2000-luvun hipsteriä, että ollaan mukavasti niin unique, mutta sitten kuitenkin ollaan niinku massaa. Mutta mut myös niinku tuntuu, että nykyjunnoilla, jos puhutaan... Niinku, Vitsi, kun mä puhun nykyjunnoista niinku, ihan niin kuin mä olisin joku... Mutta sille että nykyaikana, että musta tuntui myös, että siihen aikaan, kun itse ollut teini on kiinnostunut vaatteet, että jos joku vaikka teki omi korui, mm. niin se oli tosi spessu juttu. Ei mitä, ai teet sä omi korui, ai teet sä omi custom niinku teepaitoja, ai mitä, ai teet sä, ai, teet sä musaa, että se oli tosi ihmeellinen juttu. Mm. Niin musta tuntuu, että se on vähän niinku tavallaan muuttunut siinä mielessä, kun et, et kaikille on myös saatavilla ne työkalut, niin kuin mm -hmm. -työkalut. Sä pystyt painattaa T-paitoja. Meillä oli yli Stockalla pysty painattaa T-paita ja se maksi joku 31 T-paita. Uh -huh. Niin musta tuntuu, että se on vähän niin kuin vesittynyt myös mm -hmm. vähän silleen, että et tavallaan ne jutut, mitkä oli ehkä itselle tosi spessu, että joku teki, niin nykyään se on, ja ah, sä oot kuvaaja, cool, aisteet mm -hmm. ai sä teet musaa, okei, okay. ah, sulla on joku mm -hmm. oma kuka merkki. Kuka vaan voi olla nykyään kuvaa. Niin, kuka ei, vaan ei, voi olla merkki, ja, se, ja, aika helposti myös se titteli voi niinku kleimaa, että kyllä silloin niinku, jokin. Kyllä silloin sä aika niinku kauan niinku olit silleen, että et ennen kuin ruvettiin kutsua mm. muusikoiksi tai räppäreiksi. kaikilla on Instagram niin, bios, creative niin, director. Niin, no, niin musta tuntuu, että siinä on myös tullut sellainen pieni inflaatio mm. tavallaan, että et joku sellainen outo, outo niin meininki. Mutta mut sellaista se on, Mutta siis mun mielestä se on, niin että totta kai jos mä olisin tän ikäinen ja mulla olisi niin kuin, käsillä nämä samat työkalut, niin kyllä mm. mäkin olisin käyttänyt. Kyllähän mekin niin tehtiin silloin nuorena jotain omiin lyhytelokuviin, mutta ei meillä ollut silleen, että, että Instaa, millä se pystyt tyyliin, tiedät, mm, se tehdä ne. niin. niinku niin jo valmiiksi, niin leik, niin leikkaamaan tiedätkö, kohtauksia Ei, niin, ja tollas kyllä. noin. Et pelkästään joku skedekulttuuri, silleen, että mitä niin skeittari pystyy vaan nykyään kuvaa sessarit silleen, yes. ja postaa. Aineen. Ja tolla, et kun silloin ollut sille jengi on kaksi vuotta sitä skedeleffa niin. partia ja niin, ja niin, niin. Et, et mun mielestä se on tosi siistiä. Kehitys on tosi siistiä, mutta kehitys myös tuo, tuo, niinku muutoksia. Ja, ja, ja sitten myös kun juttelee niinku nuorempien kanssa, kuulee vaikka sellaisia, että et sit tarvii se jonkun Gucci-vyön, et että no, no. et ku niinku saa sitä yhteen Kut niinku se kuuluvuuden tunne et sekin on niinku muut et sekin on tosi hc niinku et se on varmaan et, vanhemmille niin. raskasta no varmasti joo et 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 beam hillis kun on puhunut välillä, et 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 siellä on niinku sanottu että et nykyään niinku vanhemmat niinku tajuu myös tavallaan no, niinku asioiden niinku vaatteiden arvoja tällä et sit saatetaan niinku ostaa sella lapselle yksi joku tosi arvokas asia joku viiden huntin joku tietää mm joku vyö tai jotain mm -hmm. tällaista. Näin, kun tiedetään myös, että sit se on että, et osataan mm -hmm. myös ehkä arvostaa myös. Ja myös, että, kyllähän toi va vaategame niinku, myynti ja eteenpäin myyminen ja sun muuta, niin kyllähän se niin aika pelikortit meininkin silleen, että, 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 et rokkaa mm -hmm. että se arvoi hirveän niin nopeasti sit, mm -hmm. kuin niinku, tipu siitä, että sä voit rokkaa puoli vuotta sitä sun jotain, jotain box-logoa ja silti myydä niin hyvällä voitolla sen jälkeen, kun sua ei niinku kiinnosta tai sitten raha, raha, rahapulassa. on, niinku, et sekin, et se on niinku, eettisestihan se on helvetin hyvä, että kierrätetään niin sanotusti. Niin. Kyllä tuolla on nähnyt välillä, tuolla, tuolla, tuolla hypenin myyntisivuilla. näkee se joku yhden, yhden hupparin joku, ja sika monen tyypiltään. Ja, Seistömän, se on kertaa käytetty eri. eri. Mutta pelkästään hyvä, mutta siis, mut siis, kehitys mun mielestä en mä niinku valita, että et asiat kehittyy, että et, et joko, joko raidaa, raidaa mukana tai jää itkemään sitä, että Minun aikana, niin, et et se, vaan, se, vaan, nyt on näin. Et, et, et jos varmasti, varmasti jos olisi itse silloin aikoina, kun duunaili niitä jotain teepaitoja, niin jos olisi joku painomesta, mistä pystyy vähän isomman erän tekemään ja helposti, niin kyllä olisi varmaan käyttänyt. Et. Mm. Sitten mennään meidän, meidän tota, special-osioon, joka tehdään joka, joka tota, vieraalle. Tämmöinen quick fire, eli me sanotaan sulle sanoi mm. vuorotelle ja sä sanot ää, Lyhyesti vasta. Lyhyesti, mikä tulee ensimmäisen mieleen tästä. Okay. You ready? Joo. Eläintarha. skate Wave runner. Mukavuus. Bogo. Ajaton, mut vähän ehkä myös oh, ajaton. <laughs> Dunkit. Ihan ajattomat. Tullut takas. Hyvä. Tallinna. Miniloma. <laughs> Tom Brady. Nyt mennään vaan näin Tom Brady sen hymy ja ne leegot. Kansikuva. Runescape. Skippasi, vihasit Runescapea. Et pelannut ikinä. En pelannut, mä, mä, vihasin Runescapea. Hifki. Jokerit. äh, CDG Consit. Washed up. Kiitos. Bully. NBA. Iversoni. Ja imur, langattomuus. Katsoja kyssärit. Katsoja Katsotaan aika vielä näitä. Meillä on tässä vähän vielä tämmöisiä basicimpia kysymyksiä, millä mennään vähän tuonne luistellaan tänne loppuun. Sitten katsotaan vähän katsoja Tota, Sun lempivaatekauppa Suomessa ja vaikka ulkomailla myöskin. Jos yksi kauppa pitää sanoa. Se yksi kauppa niin. Yksi vaan. Hmm. Vitsi. Mä sanoisin Beyond, mutta mun on nyt pakko mennä kuitenkin stadilaisena. Mun on, mun on pakko mennä, mennä, mennä. Mitä mä nyt kadotin kokonaan tätä kaupan niin Beam, hilli. beam hilli. Beyond Beam Hill. <coughs> <coughs> jo. Vaihtuisiko jos olla joku, joka ei ole enää? Esimerkiksi Grey Market. Mm, Grey Market oli ja sitten ehkä joku... Kill Sportti. Se oli aikoinaan se oli, se oli aikoinaan tuossa tuota. kujalla. Ja, ja Kuka tuota, sitä piti? Sitä piti toi DIK 2 Proidi. Vitsi, mä en nyt muista nimeä, mä oon tosi pahoillani. Niin tota, joo, mut se oli, sieltä tuli käytyy paljon. Mä muistan silloin, kun se lähti, niin sieltä sai niinku niin halvalla kamaa. Joo, joo, niinku joo. ihan sillä joo. Ilmatteksi. Joo. Sitä kamaa. Joo. Siellä on sitten Lempi suomi tähän vastasit jo, mutta Lempi Suomi ja Lempi Ulkkari-merkki. Um. Oh, vitsi Ulkkari, no. no mulle Karharat on kyllä ollut. Karharat on niinku, että sieltä löytyy aina. Että et tyyliltä, mä sanoisin mun oma tyyli on niinku sellainen aika plaini. Että et mä tykkään niinku tosi yksivärisistä simppeleistä. Että kol ko kollege, niinku shirtia, mustat housut ja tollas noin. Siis aika simppeliä, niin kyllä mä sanoisin karhaat, että karhaat, et karhaat niinku kattaa aika paljon, mutta karhaat on kyllä aika hirveät niinku tollaiset graafiset teepaidat, niitä ei kyllä ikinä niinku käyttäisi. Se niin kuin, on käyttää. kyllä, mä miettinyt vähän se samaa. Niinku, niitä ei kyllä niistä ei kyllä, ei kyllä ikään innostunut, niin, niin et, et, joo, et, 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 et sanoisin että karhaat varmaa, joo, kar Suomi se, ää... ja varmaan, joo. Suomi-brändeistä se... Joo, Vyner, vai onko se Viner, Viner Articles? Tota, Kuka on sun mielestä Suomen tyylikkäin tyyppi, tai niin on siis Suomen tyylikkäin tyyppi on mun proidi varmaan, DC David, <coughs> se on niin. se, oli, se on kyllä sellainen tyyppi, että propsi Davidille, se on sellainen tyyppi, että mä oon sellainen, vitsi kun ei ollut yhtään noin rohkea niin pukeutua. Pukeutuutti, pukeutuu tietysti silleen David tulee ja sai hopeisissa siis kengissä. Niin, ens Halloween, se, että <laughs> punaiseksi hiukset ja hopeet Joo, joo et musta tuntuu, David pääsi tavallaan tekemään niitä juttuja, mistä mist itse niin kuin, silleen, olisi vaan, olisi vaan niin se peer pressurein kautta kuuluvaa niin sanomista, että et, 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 Siis, joo, todellakin. Kyllä tämä on niinku tosi rehellinen kysymys, ei pelkästään se, ei, tai rehellinen vastaus, ei pelkästään se, että se on Freudin, mutta joo, David on kyllä niin propsit sillä. Mutta sillä just, että miettii, että itse olisi tullut tuollaisissa hopeisissa kengissä johonkin lukioon. Ei, siis ei, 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 siis, se ei, Ehkä enemmänkin jäl, jälkeenpäin, jälkeenpäin on arvostaa sitä silloin alasteella, kun oli se luokan yksi mimmi, joka värjäsi hiuksia mm. silleen joka, Yeah. joka silleen, viikko ja sitten se oli vähän sellainen outo. Mm. Mutta enemmänkin oli silleen, okei, okay, mut mutta toi oli se tyyppi, joka halusi niin olla just se, kyllä, mitä niin, se on. että Et, sille, et, et, ei et, kyllä niin. yhtään. Niin, ei kyllä, siis todellakaan. Mä ei, muistan, kun, kun kerran meni <laughs> näissä niinku, vähän pillimmissä farkuissa joskus lukiossa vai yläasteella, yläasteen, niin se oli jo sillä tai sitten niissä isommissa. Se oli sitä niin, niin se oli sillä niinku, niin kuuma. No, siis mä oon kuitenkin tuolta Malmilta, että siellä, siellä, siellä niinku, noi vanhat homissit on edelleen niinku Air Force One ja mm. leveis farkuis, niin sit jossain vaiheessa kun itse vähän käyttää enemmän istu niin kuin sellaisia farkuja, mitkä on omat kokosi, nee, niin nee. sieltä tuli silleen, että hei, onko sulla sun pikkusisko farkku nee. tai jotain tällaista. Kyllä. Niin kyllä mä saanut kuulla, sieltä on saanut kyllä kuulla, mutta mut se on niinku, sitä se vaan on. Mm. Sitten tämmönen yleinen kysymys, että lempisniikkeri ja sitten ää, kenkä, jota sun pitäisi käyttää loppuelämä, yksi malli. Yksi malli. Mutta sä voit sanoa sitä ennen sun lempi. Niin no lempisniikkeri on varmaan just noin iisit, ne seitsemän huntiset, ne, ne, ekat, mitkä tuli. Olik olik oliks oliko niillä joku nimi? Se on se Wave Runner. Mä en tiedä mikä se on. Siis se. Wave vai no, se on, on niinku, mut nekin on niinku sellaista aika bulkit, et sekä niin me ei niinku ihan kaikkien housujen kanssa. Mä oon niin tällainen lahjatyyppi aina ollut, et, ollut. Että jos on liian, jos on liian tapered lahkeet niin, ja liian bulkit kenkät, niin mun mielestä näyttää ne vähän oudolta. Niin sit, sit käyttää vähän leveämpää, mut sit tota, mut jos tota, mä oon noist, noist addun, mitä nää 4D, mikä tää nyt on? Ah, oh, no, mä en pysty käyttää, kun mun jaa. tulee paha olo, se, kun Oikeesti. siinä on niitä reikiä, Oikeesti, niin mä, mä en pysty jaa. yhtään siihen. Siis trypofobia. Joo, no, okei. Okay. <laughs> mut niitä mä oon nyt fiilistellyt mun niistä on, niin tosi vähän värejä. on tosi vähän värejä, eh. mutta niitä mä oon niinku fiilistellyt. Se on niinku sellainen, että niin kuin mä sanoin, että et ehkä oma pukeutuminen on mennyt silleen, että ehkä se käytännöllisyys ja helppous, niin ne tuntuu sellaista kengiltä, että ne voi vaan niinku käyttää monta kertaa päin, niinku silleen viikossa, sille ne voi vaan heittää ja se sopii vähän kaikkien kanssa, niin musta tuntuu, että niitä niit, niit voisi käyttää ehkä vähän pidempään. Eli ne olisi niinku for life kengät? No niinku for life ja tottakai pakko pakko konssit sinne heittää. No. Et on kuitenkin niin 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 sellaiset joka päivä sellaiset pakko pakolla, pakolla kangaskenki. Yep, oksu tota mitä lempinettikauppaa? Lempinettikauppaa? M. Mm. Vitsi mitä mitä mä en oo yhtään valmistautunut tähän. Mä oon ihan tässä. put me on spot. Uh. Gally Roots on vähän pilalla, se on. vaikka, se, se, uusi. <laughs> so, so, Va, vaikka <laughs> se oli varmaan niin oh. oikeasti niitä ensimmäisiä nettikauppoja, mistä on aikoinaan niin tilannut, niin se on vähän pilalla. Liin, tota, on. Mä, mä, meen, mä en vastaa, mä vastaan. Mä annan sellaisen vastauksen vanhasta kaupasta. Karma on Karma <laughs> vaikka jee. sitä ei ole enää, niin sieltä tuli kyllä. Sieltä niinku löytyi vaan, mä en konseptilla se se kauppa, kun sieltä löytyi niinku kaikki brändit. Mm. Niin, siis oli niin, ihan niin, jos mennään tällaisella vähän nostalgisella vastauksella, niin... <laughs> tota, Sitten kans yksi legendaarisin kysymys. Lempi Safkamesta stadissa. Lempi Safkamesta. Tuossa tota, vasemmalla Boom Room totta kai. Shout out Boom. Shout out Tanako. Teriäki! <laughs> ja sitten sit, sit ennen kuin mennään näihin yleisökyssäreihin, on tota, se pitäisi mennä yhteen reality-ohjelmaa Suomessa, niin mikä se olisi? Selviytet, farmi, myyrä, diili, mitä näitä on. Siis mä en niin menisi mihinkään noista, mutta tiedättekö, kun Jenkeissä on ollut se, mikä wipeout? Mä haluaisin niinku mennä tollaseen, Mä halusin mennä missä niinku make a fool out of myself. Ei, ei niinku että mä nyt oon täällä ja me hengataan. Vaan niinku se et joku... mennä. Nah, et mä haluaisin sellaisen me... kunnon esteen, kun siinä on niin hausko juttu, että sä mm. vaan pompit jonkun pallon ja tiedät, lävähdät jonnekin. Se, se on jo, yksi jaksa, jos se, se ikinä tulisi. sellainen vaan, missä mä saan itteni näyttää tosi tyhmältä. Vähän Netflixissä oli jossain vaiheessa sellainen The Floor is Lava. se, oli sellainen, että Niinku joku hauska, ei niinku sellaisen liian vakava, että tolla se ehkä menis, mutta selviytyä, että uinti-challengeit näyttää aika hooseelta. <laughs> <laughs> ei pysty, kyllä. Mennään sitten tota tänne lukijakyssäreihin. Täällä on tullut ihan hyvin. Tota. Lähdetään tuolta ensimmäisestä M. Matias Juhani kysynyt, että onko sulla idolia, jos on, niin kuka? Kyllä varmaan varmaan joku Denzel Washington. <laughs> Nyt annetaan tällainen vastaus. Musta tuntuu, että mun aivot lyö ihan tyhjää, kun tulee, tulee, tulee tollasia kyssäreitä. Niin, se, so, so on, varmaan sellainen tyyppi, mitä aina seurannut ja mitä arvostaa. Ja, mm. ja, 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 ja kauttaaltaan vaikuttaa niin kuin kauttaaltaan ihan, ihan, ihan hyvältä tyypiltä. <laughs> Joo, tota, Oula Valk, eli Hypendi Oula, Kysy, että miten Let Myself Go musavideo video on tehty? Raahauskohta on tehty silleen, että mulla on ollut sellainen naru, naru tota, sidottu. Totta kai varmaan editoitu pois ja sitten oli onneksi satanut ja mut raahattiin, mutta kyllä siitä jää jotain, jää, jää jotain, vähän jälkiä tonne. tonne. Muista, että mulla on ollut ABC farkot, jotka meni ihan, <coughs> jotka meni ihan, vituiksi <coughs> <coughs> Ja verisenä. Yes. Kyllä siinä jouduttiin vähän uhrautumaan. Okay. Uh, Lyttä kysyy, ei ei Lyttä ei kysy mitään. Lyttä. Lyttä uh, laittaa, että ei ole kysymys, mutta Grade on Suomen tyylikkäin mies. Oh, ja surfboarder. Shout e out Lyttä, G Lyttä, mä meen. <laughs> Hei, ottakaa Lytä, Lytä, Switchi haltuu. Mun on pitänyt, kat pitänyt katsoa, sitä. No. Mikä vibe siellä on? Siellä on hyvä vibe. Lyt Lyttä on, nyt, Lytta on nyt niinku uuden äärellä. Kyllä mä fiilistelen. No niin. Totta Akseli Sotamaa kysyy, että milloin tulee uutta musaa? Uutta musaa tehdään koko ajan. Sitten kun se on valmis, niin se tulee. Niin, tota, vitsi, kun on niin hyvät säät nyt, niin mä en tiedä jaksaako tuolla studiolla hmm. niin monta Hei. tuntia olla. Mutta kyllä mä yritän tässä grindaa, että tässä saadaan piakkoin. Mutta mut lupaan, että tällä kertaa ei tarvitse venää vuosia. <laughs> <laughs> nyt, on, nyt on pääkunnossa. <laughs> Sibe kysyy, kuka on Frage, <coughs> <coughs> frage on niinku sellainen tyyppi, joka on aika sairas, niinku shoe collection, että pystyy rokkaamaan niinku kuin sneakeri merkki kuin merkki, Niin kyllä Fraga on kanssa sellainen, että sen shoe game on aina ollut sellainen, aika killeri. <coughs> Joo, tota, Laaksonen Valtteri kysyy, että jos saisit valita kolme asiaa että mukaasi autiosaarelle, niin mitkä ne olisivat? Laitetaan tähän kans tää niinku yeah. Okei, okay, autiolla saarella. Jos siellä on lämmint, niin mä ottaisin varmaan musta tussi, velurit, sortsit ja tota paketin wife ei varmaan nykyään saa sanoa edes tuota sanaa, saa, vaan tuota, hihatto, hihattomia. siis oikeasti, se on tosi uh. outo, että toikin on ollut niin, niin kasuaali Jeep. sana Kyllä nyt kun mistä niin, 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 on tullut? No mutta se on no, tullut siitä. siitä. Kyllä niin kuin kumminkin käyttäjistä, se on ne olivat bokserit. Niin varmaan paketti sellaisia ja tota... Afrokampo. Ei tietenkään ruokaa ja juomaa, <laughs> mutta joo, mm. <laughs> mun noi. noin. Noin the essentials. Joo, essentials. Ei kenkiä, ei midiä. Okay. <laughs> uh, täällä on jde.oo oh, kysynyt, hetki musiikin parissa? Lemparempi hetki on varmaan tota flow-keikka. Tai lemparempi, mutta sellaisia, mitkä on painunut mieleen. Flow-keikka sille, että Frank Oceanin piti aloittaa oliko se tyyli 10 minuuttia mun keikan jälkeen. Mutta sitten Frank Ocean peru ja mulla oli blue Tentti ihan täynnä. Se olisi ollut jotain hirveätä katsoa, kun jengillä... Lähtee valuu, Lähtee katsoa Frank Oceania, mutta se, mut se, oli, oli, oli maaginen keikka. Tota, mä olin tota live-bändikaa live ja se on sellainen, mikä... Mikäs vastaa on ollut? Niin kuin mä sanoin, Toi. mä oon tosi huono. Mä mut oliko se se keissi silloin, kun Frank Ocean vaihtoi niin paikkaa. Eks joo, se oli, se, se, se vai se veti sunnuntai, mutta se, sen piti olla aina. Se oli joku tollanen keissi. Yeah. Alun perin se meni silleen, että mulla oli jotenkin aikaisemmin se keikka. Yeah. Sitten Eissa oli jotenkin. Yeah. niin silleen, että et, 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 jotenkin kanssa siinä lähellä. Ja sitten me saatiin sen vaihe, sit saatiin vaihtumaan keikka myöhemmälle, mutta Eissa Broki peru. Mutta sitten Frank Oceanin keikka oli aika siinä lähellä kanssa. Niin mä muistan, että mä ollut jotenkin aika... Pitikö Eissa Brockinkin tulla Enti sinä vaan? Joo, piti joo. Se on, on ollut vuosi. Jaa, mä mä sen ollut. Sen peru. Joo, mä muistan, että se Hmm. Joo. joo. ja siis, joo, siis, pitää ehkä mainita myös, että tota, niin aikoinaan pääs lämpää Kenrikkiin. Se oli varmaan se ainoa, ainoa, keikka, mitä se nyt veti täällä. Eikö ei edes ainoa, oh, on vaan, se vaan se tota, se on flowssa. Mutta se, se oli tuolla, mikä tämä nyt on, niin Sirkuksessa. Niin, tota, se oli ihan nätti, että et, et silloin, oli, silloin, oli, just se isoin, isoin kenrikki haippi menossa. ei mm -hmm. itsekin fiilisteli tosi paljon. Ja, ja mä muistan, että et ennen keikkaa me sit tutustuttiin. Me siis MDS Santerin tutustuttiin sitten tuohon siihen se öö, uh, toi Ali, niin tota, perus silleen, että halus Weedo. Siinä saa tota, tutustuttiin sitten siihen ja sitten sit, sit lopuksi pääsi pääs vielä moikkaa Kenrikkiä ja nappaa kuvat. Ja, joo, se oli sellainen keikka, minkä muistaa, se keikka, mikä muistaa, sen voi mainita vielä tuohon. Sitten Erina Borgia mm. kysyy, että milloin ajat julkaista kokonaisen kappaleen Tolekan Outrosta? Ai vitsi, jengi on kysellyt. pitää, pitää katsoa, pitää katsoa. Katsotaan, mitä, mitä tapahtuu. All right. Siinä, siinä, oli meidän tota, mitä, mitä, voidaan odottaa Graasiakselta? Mitä tulevaisuudessa? Tulevaisuudessa. Miltä näyttää viiden vuoden päästä? Siis huhu. Vieläkin karhartti vai? Vieläkin karharttiin. Toivottavasti Carhartin kollabo. Itse asiassa hauskinhan on se, että minulla oli aikoinaan Carhartin sponssi. Sponssi, olisiko mulla ollut se jo kolme, neljä vuotta. Mutta mut Miten? sit se oli silleen, että... siis ne, mun mielestä jossain vaiheessa ne vaan haki silleen, että mm. ah, et eri Euroopan maista halusi niinku sponssaa yeah. eri niinku muusikkoja ja kaikkea tällaista. Niin sitten mä päädyin tota... Päädyin ni niin de radariin ja sitten mä sain sen sponssin. Mutta se oli just sitä aikaa, että että et, et work in progress oli jotenkin vähän silleen rupenut tulee vähän isommaksi, koska siis pitää muistaa, että ne karhartit, mitä me yritettiin silloin aikana junnuna tilaa niin kuin e ne oli niitä työ. Ja, työtä. Sitten kyllä. sieltä tuli niinku ihan liian isoa, niin tota, mä sain sen sponssi ja mä muistan, että mulla meni sitten joku kolme vuotta ennen kuin tavallaan tajus tilaa niitä oikein kokoisia kamoja, mutta sitten mulla sit mul, sit mul lop, sit mul loppui sit sponssi loppu se sponssidiili ja sitten sen jälkeen on niinku rupenut sitten rokkaa niinku enemmän omasta taskusta makselleen makselee, makselee. mutta tota, gracias, tota ehdottomasti musaa kulttuurin parissa, mä fiilistelen tosi paljon luovaa alaa, öö, tota, leffoja, sarjoja, toivottavasti mä saan sen jonkun, jonkun, jonkun tosi monimuotoisemman jonkun roolin, ja tota, ystäviä ympärillä ja Kyllä jo, jotain, jo, jotain, Suomi kulttuuri, jotenkin tähän kulttuuriin pitää vaikuttaa jotenkin. jotenkin. Onko se sitten musa, onko se sitten leffapuoli tai jotain, mutta jotain vähän omiin projekteja, jotain vähän, missä voi, voi niinku itse olla vähän taustalla enemmän kuin, että olisi siinä keskiössä. Että kyllä mua kiinnostaa, että happiness, happiness todellakin. Gucci. Ää, kiitoksia Täijälle, että olit meillä vieraana. Kiitos. Kiitos kaikille katsojille ja kuuntelijoille. Tosiaan tämä jakso oli tuotettu Klarnan kanssa kaupallisessa yhteistyössä. Käykää lataa Klarna-appi, tsekatkaa sieltä kaikki diilejä. Käyttäkää sitä kaikkiin teidän nettiostoksiin. Käyttäkää, you know what the deal is. Käyttäkää vastuullisesti rahaa. Swag. Crash OU.